Olen rukoillut ja pyytänyt Jumalalta voitelua tämän hetken, että voisin jättää jäljen sun sisäiseen ihmiseen. Nyt kun olen viime aikoina liikuttu eri puolilla maata vaimon kanssa tässä ja saatu julistaa evankeliumia, niin jotenkin sydän on syrjällään tänä päivänä. Seurakunnat on monet, ei tällaisia lauluja niin kuin nyt on jo kuultu, niin kyllä tämä on harvinainen, kysykää vaikka Lealta, niin kyllä se on harvinaista herkkua tällainen. Tähän Jumalaa kiittää. Tällaisten laulujen aikana hän on ihana itkeäkin jo suorastaan. Se murtaa sielun syvimpiäkin osia. Ihmiset ovat tänä päivänä itse rakkaita, rahanahneita, nautiskelijoita. Heissä on jumalisuuden ulkokuori. He kieltävät sen Jumalan voiman. Mikä se ulkokuori oli Jeesuksen päivänä? Jeesushan melkein allekirjoitti kuolemantuomionsa sillä, kun hän sanoi papistolle, piispoille ja kaikille näille hienoille herroille ja kirjanoppineille viisaille. Opiskelijoita kutsuttiin siihen aikaan kirjanoppineiksi. Että te olette päältä valkoiseksi kalkittuja hautoja, mutta sisältä kuolleitte luita. Se on raju sana mennä sanomaan kyllä juutalaisille, jotka tiesivät paljonko sapattina saa kävellä ja mitä saa tehdä ja kuinka mennään, mitä saa syödä ja mitä ei saa syödä. Ja yhtäkkiä herän silmänsä ja lyödään tommoinen väittämä pöytään. Se Uudessa testamentissa kuului tuolla, mitä äsken sanoi, että lopunajan ihminen on itserakas, rahanahne, nautiskelija, hänessä on jumalisuuden ulkokuori, mutta hänen sisäinen elämänsä kieltää sen voima. Monet meistä ei tiedä, mitä tosi usko on. Mitä on, kun Jeesus tulee ja vaikuttaa elämään? Tiedätkö, kun kerran saa elää herätyksen keskellä, niin ikinä ei pääse eroon. Kun on saanut nähdä, kun ihmiset putoaa penkistä tahtomattaan pitkin lattioita eikä pääse pystyyn, täyttyä pyhällä hengellä, riivaa ja lähtee ulos ihmisistä, näkee mitä Jumalan voima tekee. Ja se on mun yksi suurimpia janojani näin aikana, kun kierretään evankeliumin kanssa, että vielä kerran saisi nähdä sellaisen ajan, että sanoa kun se entinen Pohjolaan, että pala latvaa pois ja oksat vielä. Hänen voimasanansa. Kyllä tätä väritöntä ja hajutonta ja mautonta uskonelämää on tarjolla ihan tarpeeksi. Kyllä nyt kaivataan pikkusen voimaa meidän keskellä. Ja sen takia haluan tässä ensimmäisessä osiossa sun kanssa puhua sellaista aluetta kuin muokkaamaton totuus, jossa mennään läpi, millä tavalla vanhan testamentin aikana tehtiin alttari ja mitä sitten me, jotka olemme Jumalan majoja pyhässä hengessä, kun Jumala pelasti meidän, täytti pyhällä hengellä, tulimme uskoon, elämme Jeesuksen kanssa, meistä tuli temppeli Herralle. Ja sen takia lähtökohta otetaan täältä Jumalan sanasta toisen Mooseksen kirjan 20 ja 25. Otan sitten oikein arvokkaat silmälasit, ostin Made in Hongkongista, kun nimittäin Kokkola tuli tuonne liikkeen, kun rikoin toiset lasit. Ja täällä sanotaan näin toinen Mooses 20:25 ja kuuluu seuraavasti. Jos sinä kuitenkin teet minulle kivialttari, älä rakenna sitä hakatuista kivestä. Sillä jos sinä kosket kiveen taltallasi, sinä saastutat sen. Sitä aikaisemmin 24 sanoo näin. Tee minulle maa-alttari ja uhraa sen päällä polttouurisi, yhteysuurisi, lampaasi, nautasi. Jokaisessa paikassa, jonka minä pyhitän nimelläni. Minä tulen sinun luoksesi ja siunaan sinua. Ja sitten tuli tämä luettu kohta. Jos sinä kuitenkin teet minulle kivialttari, älä rakenna sitä hakatuista kivistä. Miten hienolla tavalla tässä pysäyttää Jumala, kuinka alttari tehdään. Jos ajattelet kuulijani lyhyesti tätä Jumala edessä, josta me siirrymme tähän minuun ja sinuun, se tehtiin hakkaamattomista kivistä, eli luonnosta valittiin Jumalan alttarille sellaiset kivet, jotka voitiin sijoittaa hyvin siihen, ja siitä rakentui kaunis syvä alttari, ilman että ihmisten taltat ja hiomakivet ja muut tarttui siihen kiinni, vaan se hakattiin ihan hakkaamattomista kivistä.
Ja se vahvistuu vielä hyvin tuossa Joosuan kohdalla myös, kun Joosua 8 sanoo seuraavasti täällä kohdan. Ja sieltä jakeet 30-31 kuuluvat näin. Sitten Joosua rakensi Ebalin vuorelle alttarin Herralle, Israelin Jumalalle. Niin kuin Herran palvelija Mooses oli käskenyt israelaisten tehdä, alttari oli tehtävä kokonaisesta kivistä, joihin ei oltu koskettu rauta-aseella, kuten on kirjoitettu Mooseksen lain kirjassa. Sen päälle he uhrasivat polttouhreja ja yhteisuhreja Herralle. Joosua ylläpiti tässä Mooseksen säätämystä, minkä Jumala oli Moosekselle puhunut. Tässä vain muistutan sua kuulijani siitä, että Joosua nuorempana miehenä ei ruvennut pitämään Mooseksen asioita vanhanaikaisina. Et se oli niin kuin siihen aikaan piti tehdä alttari sillä lailla. Siihen aikaan piti juuri rakentaa noin, mutta nyt on nykyaika. Tämä nuori Joosua, josta tuli väkevä Jumalan mies, hän ei sanonut sillä tavalla, että nyt on fiksumpi aika ja meillä on koulutusta ja meillä menee kaikki nykyään niin hyvin jo, että Mooseshan ei silloin omistanut kunnon talttaakaan. Ja olisivat ruvenneet silloin tekemään juuri niin kuin he näkivät sen viisaaksi. Mutta ei tehnyt niin. Hän kunnioitti sitä, mitä oli saanut kuulla. Hän piti kiinni siitä totuudesta eikä muuttanut sitä. Ihminenhän aina jokainen sukupolvi vuorollaan noin 100 vuoden välein, kun syntyy tähän historiaan, väittää, että se on, nyt on nykyaika. Jos me kysymme toisiltamme ihan vakavasti, mitä nykyaika on, niin ei se tarkoita sitä, että sulla on kännykkä ja tabletti mukana ja saat tätä ihanaa voimisteluliikettä tehdä. Se ei tarkoita sitä. Tekniikka on noussut ja se on hyvä asia, mutta sitä voi tulla vankilakin. Vaan nyt puhutaan siitä, mikä ihminen on henkisesti ja sielullisesti. Musta tuntuu, että meillä on enemmän vanhanaikaisempaa aikaa kuin eli Mooses. Ei ole enää suuria Jumalan ilmestymisiä. Ei voimakkaita Jumalan kosketuskohtia enää nykypäivänä. Puhutaan kyllä paljon siitä ja juostaan lipuk kourassa pitkin temppeleitä ja pidetään ylistystanssia ja kansa istuu sen näköisenä niin kuin jäätymispisteellä. Niin meidän on hyvä silloin, kuulijat, kun ajatellaan tällaista tilannetta, niin eikö ole totta, että ihminen haluaa aina vähän korjailla ristin sanomaa? Ja se on yksi kysymys, jota olen paljon miettinyt, että mikä ihme siinä on, että lihallisella viisaudella, joka nousee vain tästä, niin on jotenkin suurempi asema ihmisen luonnelle kuin Pyhän Hengen viisaus. Kun Pyhä Henki antaa viisautta ihmiselle, kun tässä tilanteessa Herra sanoi Moosekselle, älä koske niihin millään muulla kuin keräät luonnosta kivet, jos sinä kosket niihin, että ne saastuvat. Ja hänen täytyy niin tehdä. Ajattele, jos Mooses olisi ajatellut, että no, katos, tässä on pikkusen niin kuin vähän nähty enemmänkin. Ja kyllä mä haluan tehdä kauniin sinulle. Olisi tehnyt omapäisesti vaan. Silloin olisi ollut oma seuraukset aina. Mutta ihminen ei ajattele sitä. Ihminen on luonnoltansa vikoilija. Oletko huomannut, kuinka helposti ihmiset kuuntelevat Jumalan palveluksen ja näin kokouksissa saarnaa, todistuksia, jopa lauluja, niin enemmän arvostella, että se ei mennyt ihan niin kuin piti mennä. Oletko huomannut? Vaikka sä et ole koskaan saanut niitä menneitäkään saarnoja toimimaan omassa elämässä. Silti sä oot aina kokouksessa istumaan niin kuin se olisi päällikkö, joka tietää niin kuin nämä jutut. Mä haluan olla sulle rehellinen, siellä on tuon lopun aika. Haluan pysäyttää sun ajattelemaan, ei se, että me valmistumme jostakin, monien väitöskirjojen kautta, tarkoita, että me olemme viisaat ja älykkäitä. Hän on kerätty useista teoksista. Ja sen takia mä haluan pysäyttää sua ajattelemaan, jos vanhan testamentin aikana miehet olivat uskollisia Jumalalle. Niin juuri heidän kohdalla näkyy tämä myös sitten myöhemmässä vaiheessa aivan selvästi,
kun elämä alkoi maalistumaan, niin siellä alkoi näkymään aivan selvästi, haluttiin vähän korjailla asioita omaan suuntaan. Jumala oli kieltänyt heiltä pakana jumalat ja kaikenlaisten asiakarsikoiden rakentamiset ja muu. Ja huomaa silloin, kun Jumala otti tuon kasvamattoman nuoren kaverin, joka ei vielä oikein tuntenut asioita kuin Gideon, niin ensimmäisenä piti hajottaa ne pakan alttarit. Aina uusi asia alkaa parannuksesta. Joka kerta se alkaa siitä. Ihmisen täytyy ja saarnan osuushan on sellainen, niin kuin Luther sanoo hyvin, että jokaisen saarnan pitää aluksi olla herättävä. Ja sen jälkeen opettava. Ja sitten jättää mietittävä, että on vähän kokoaa sen saarnan kotona. Luther sanoo aika hyvin siitä. Ja sen takia kuulin, että kun ajatellaan tällaista hetkeä, kun me yhdessä vietämme, niin mun rukoukseni on, että tämä ajallinen elämän keskellä, jossa sä elät, niin sä näkisit henkisesti ja fyysisesti oman paikkasi Jumalan edessä. Missä sä olet, ketä sä palvelet. Koska ihmisenä me olemme tulleet lännessä tänä aikana sellaiseksi, että me kuuntelemme kuin asiantuntijat asiaa, vaikka me tuntisi koko asiaa. Ja sen takia on tosi tärkeää, että tiedämme sen ja osaamme arvioida, että luonteessamme on sellaisia ominaisuuksia, joka tuo aina meidän elämäämme sen ongelman, että me teemme asioita sellaiseksi kuin mielen, joka tuo mielihyvää minulle ja mun langenen luonteelle. Ihminen tekee mielellä sen. Ja sen takia muutokset ovat niin vaikeita. Lihallinen viisaus ei voi lopulta mitään muuta kuin pilata evankeliumi. Se on uskottava sellaisenaan kuin se on. Ilman, että siihen ruvetaan lisäämään ja retuseeraamaan jotakin ja tekemään jotakin uutta siihen. Meidän on uskottava siihen, että me uskallamme uskoa Raamattua. Panna sen elämän ohjekirjaksi. Vaikka se tuntuu jossain kohtia, että sitä vastaan on helpompi rettelyä kuin ottaa se sellaisena. Mitä enemmän sä luet Raamattua, sitä enemmän siihen tulee uteliaisuutta. Ja sen vuoksi on tosi tärkeää, että kun sinä Jumalan temppeli, Jumalan alttari sinä, jossa tulin pitää palaa. Sinä olet se alttari nyt. Ja sinun elämääsi ei voida inhimillisen viisauden nojalla ruveta opettamaan seurakunnan keskellä. Tarvitaan Pyhän Hengen kosketus julistajalle ensiksi, että hänellä on sanoma sen hetken ihmiselle. Se on ehdottoman tärkeää. Meitä on järjellisesti opetettu kansakouluista ja peruskouluista lähtien, emmekä ole tämän kummempia. Jos ajatellaan näin yksiselitteisesti. Ja samoin kuin yhteiskuntaamme on vuorotellen noussut miehiä ja naisia näkyviä, jotka on luvannut suurta asiaa ja tulevaisuutta, edelleen tässä mennään vaan huonompaan suuntaan. Jossakin vaiheessa meidän on oltava ihan rehellisiä itsellemme ja myönnettävä, että Jumala, aloita se minusta. Emme yritä saada ensiksi muita niin kuin heräämään tälle asialle. Tämä lähtee juuri minusta. Ei ole, jos ajatellaan elämää, että lihallinen viisaus saa vallan ihmiselämässä, se muokkaa evankeliumin sellaiseksi, kun se sillä hetkellä sen haluaa ymmärtää. Ja siitä katoaa terä, hän ei huomaa sitä. Ja silloin yksilö uskovina me emme enää huomaa maallistumisen vaikutusta sillä tavalla elämäämme. Alkaa sellaisetkin asiat tulemaan luvalliseksi, joista me ennen kartoimme. Me ennen pidimme huolen, että ne ei tule vahingoittamaan minua. Niin yhtäkkiä ne alkavat tulemaankin sallituksi ja hyväksytyksi. Ja silloin käy toteen se, että se ei ole enää sen jälkeen Jumalan totuus, vaan nyt on uskonelämässä tapahtunut pilaantumista. Ja juuri tällaisessa ajassa, jolloin me näemme ajan merkit jo selvästi näkyvissä, niin silloin meidän on uskaltava pysähtyä ja selvitettävä itsellemme, että ylpeä ihminen tahtoo päästä aina vähän ropeloimaan niitä nappuloita, jotka hänelle ei kuulu. Se on ihmisen ylpeydessä. Ja kun se pääsee maallistuminen siinä vallalle, niin me emme osaa lopuksi mitään muuta kuin tehdä vääränpäin asioita. Ja sen takia haluan pysäyttää sinua näillä ajatuksillani ajattelemaan elämääsi. Sielun vanhurskauttaminen, joka meidän elämään tuli Jeesuksessa Kristuksessa, niin se on Kristukselta lahja.
Se me joudumme aina muistamaan. Me vain keksimme tapoja valmistaa ja tuoda Kristukselle asioita ja pyydämme siunauksen omille keksinnöille. Mutta Jeesukselta tuli tämä meille lahjana. Kukaan meistä ei ole täällä sen takia, että olimme niin erinomaisia ihmisiä. Olisi aika hienoa ollut, kun Jeesus olisi tullut jonain iltana tai päivänä ja sanonut hyvää päivää Herran rahdasta. Olen pitemmän aikaa seurannut teitä ja päätin pelastaa teitä. Te olette erinomaisesti vaeltaneet ja olen kiinnittänyt huomioon siihen. Totta kai. No joo, tähän mä oon nyt kyllä tiennyt jo vähän pidemmän. Siinä olisi heti se ihmisen ajallinen elämä, se puoli, että joo, jokainenhan meistä haluaa olla jotakin. Eihän kukaan meistä haluaa olla ihan tyhjä. Eräskin veli sanoi, en minä nyt ole, olimme vanhimistokoulutuksessa, niin sanoi, en mä nyt tässä oikein mitään ole. Mä sanoin hänen niin munkin mielessä. Kuka niin on sanonut? Heti herra Keino pystyi. Kyllä me haluamme olla jotain. Mutta tie nollaksi on paljon kivikkoinen kuin tie ykkösen. Hyväksyä, että Jeesus on minun elämäni Herra. Ja sen takia tässä nyt sinä, joka olet Jumalan alttari, Jumalan temppeli, sinut on Jumala pelastanut oman poikansa perään. Hän puhdisti sinut. Sinun sieluusi, eli sinne, missä sun omatunto on, niin ei sinne voi mennä psykiatrit eikä psykologit. Ne voi kuunnella sinun ongelmia ja pyytävät sinun kertomaan lapsuudessa tai nuoruudessa. Ne voi sitten kirjoittaa siihen jonkun pillerin, että se on kuin liikennevalon kylmäs lopulta, vaan väri vaihtuu naamassa. Mutta se, minkä Jumala on istuttanut sinun sielusi, ja samantunto sijaitsee, sen voi hoitaa vain Jeesus. Sen hoitaa Jeesus. Me sieluhoitajan olemme vaan vähän niin kuin tien viitta, tonne päin. Meillä ei ole siihen avaimia, se on vain Pyhällä Hengellä, joka saa Kristukselta ohjeen. Ja sen tähden kuulijani on tosi tärkeää, että hän saa johtaa sinun elämääsi. Johannes 3, 6 ja 8 tähän otetaan jatkoksi. Ja se kuulostaa seuraavanlaiselta, mitä Johannes kirjoittaa tässä ohjeeksi meidän elämälle. Johannes 3 ja sieltä 6 ja 8. Mikä lihasta on syntynyt, on liha. Mikä hengestä on syntynyt, on henki. Älä ihmettele, että minä sanon sinulle, että teidän täytyy syntyä uudesta ymmärrystä. Tuuli puhaltaa mistä tahtoo, sinä kuulet sen huminan, mutta et tiedä mistä se tulee ja minne se menee. Näin on jokaisen hengestä syntyneen laita. Eikö ole muuten ihana näkökulma? Mikä on tästä ajasta? Käytettiin sanaa liha. Ja se kuvaa tätä meidän luontoa, luonnettamme, asennettamme. Asennehan on se juuri sitä, mitä sä ajattelet, niin sä oot sellainen henkilö. Sitähän se tarkoittaa siinä itse kunkin meidän kohdalla. Nyt se on ajasta, se on maallinen. Mutta nyt sitten kun synnyimme Kristuksessa, tulimme uskoon, niin mikä hengestä on syntynyt, on henki. Älä ihmettele, että minä sanon sinulle, teidän täytyy syntyä uudesta ylhäältä. Ja tämä oli melkoinen saarna Nikodemukselle. Koulutettu aikansa päällikkö. Yhtäkkiä hän saa kuulla jotain sellaista, joka saa hänet ymmälleen. Hän kysyy siellä aika lapsellisesta Jeesukselta vielä. Kuinka minä voin? Jeesus vastaa hänelle, tuuli puhaltaa mistä tahtoo, sinä kuulet sen huminan, mutta et tiedä mistä se tulee ja minne se menee. Näin on jokaisen hengestä syntyneen laita. Kun olet syntynyt Jumalan hengestä, olemme tulleet sellaiseen elämän osallisuuteen kuulijan, että se ohittaa ja ylittää ja menee korkeammalle kuin mikään sinun henkinen lahjasi. Sinun omatuntosi, sielusi, eli se jossa sinun tunne-elämät ja kaikki nämä, mikä henkiseen persoonaan kuuluu, niin siellä on Kristuksen, Jeesuksen veri puhdistanut sun sydämesi, omakuntosi ja sinun henkesi.
Ja nyt sä alat elämään uutta elämää Jeesuksessa. Ja tämän uudesti syntymisen jälkeen sinun ruokasi on Jumalan sana, Raamattu. Ja sen jälkeen sinä alat elämään seurakunnan keskellä. Ja opetuskokous on sinulle tärkeämpi kuin evankeliumiskokous. Se vain kulkee niin päin. Sitten se evankeliointi tulee entistä maukkaammaksi ja vahvemmaksi, kun sä saat kasvaa Herran sanassa. Sä tulet rikkaammaksi ja vahvemmaksi. Ja se Jumalan sana tulee auttamaan sinua niin, että sä elämän valinnoissa osaat tehdä hyviä valintoja ja viisaita valintoja, koska Pyhä Henki auttaa sua siihen. Sä osaat tehdä sellaisia valintoja, jotka koituu siunaukseksi perheellesi, lapsillesi, puolisollesi ja koko jopa suvulle saakka. Ja sen takia tässä elämän valinnoissa, kun me olemme Jumalan temppeleitä, hänen alttareitaan, niin on tosi tärkeää, että hän pääsee meidän sisäistä elämää koskettamaan. Koska sä tarvitset sen, ensinnäkin sen tähden. Kun olet tähän päivään saakka elänyt uskovana, niin me katsomme muutamaa kohtaa lyhyesti. Ensinnäkin se, olet varmasti huomannut elämäsi virheiden, kompurointien, lankeemuksien jälkeen, minkälaisia nöyryyden todistuksia yrität Jumalalle tuoda esiin. Ja kertoa elämästä ja tuoda esiin jopa suvun vikoja. Se on sukuvika kuin suksi ei luista. Olet tuonut monia asioita vastaan sinne Herralle, että näin on. Nämä nöyryyden todistukset usein tulee meiltä, me kadumme ja me lyömme käsineitä pöytään, että miksi mä olin noin ja miksi mä tein näin. Miksi mä valitsin näin, miksi mä en tajunnut, että tehdään toisin. Mut varmaan huomannut itse kukin, niin on meikäläiset ihan samalla lailla. Moni asia, jos voisi nyt korjata, niin kelaa narun takaisin. Ja sanoisi, näin ei enää näin. Sen takia mua todella ilahdutti, kun luin itämaista ajattelijan sanaa, kun häneltä kysyttiin, että mitä nuoruus on? Hän hetki aikaa mietti ja sanoi sitten, no se on sitä, että tekee sellaisia asioita, mitä saa vanhana harmitella. Aika hyvin sanottu. Sitähän me tehdään, kun on toinen pubertikä takana, niin huomaamme, että kadumme kaikkia mennyttä. Kuinka typerä mä olin nuorena. Kuinka sivistymätön, tyhmä suorastaan. Tein sellaisia virheitä, että jos tänään voisin korjata, niin heti korjaisin. Kuinka moni joskus kokenut näin? Aika iso joukko. Me tekisimme muutoksen heti siellä. Mutta emme koskaan voi palata menneisyyteen. Emme enää ikinä. Et tapaa sitä henkilöä, jolle teit virheitä. Et koskaan tapaa sitä enää samaa. Elämä on tällä. Toinen on katumus. Jokainen ihminen joutuu elämässä tekemisiin katumuksen kanssa. Olet varmaan sen huomannut elämässäsi, kuinka paljon katumusta on tullut elämään ja saanut harjoittaa sitä. Teimme asioita, lähdimme toimimaan elämään asioiden kanssa, jotka haavoitti sitten itseämmekin ja nöyryytti meitä aika pahasti. Ne nöyryyttivät meitä. Kolmantena, oletko huomannut, että hyvät teotkaan jo auttaa? Vaikka olet tehnyt kuinka hyviä asioita. Nämä juuri lähtee siitä kuulijani, että jos sä oot tehnyt, niin kuin Mooses tai Joosua olisi tehnyt, väärin sen alttarin. Ei totellu sitä sanaa, miten se piti tehdä. He olivat päättäneet vain, että koska lyömällä nämä kivien sivut suoriksi, saa kauniimman näköisen alttarin. Ei toteudu Herran sanaa. Sitten he teki sen, hän näkee sen hyvinä tekoina. Mutta hän saa huomata sen, ettei se mennytkään niin. Hyvästä ajatuksesta tuli syvempi katumus. Se vaikutti syvemmin tänne elämään. Ja me tiedämme, että meillä oli kyky muuttaa kaikkia. Ja sen tähden tämä Jumalalle oleva kuuliaisuus, josta Raamattu sanoo, että kuuliaisuus on enemmän kuin uhri. Eli sinun ja minun täytyy olla kuuliaisia Jumalalle. Meidän on olla kuuliaisia hänen sanalleen. Meidän on otettava se riski, vaikka se menisi minun luonnettani ja tahtoelämäni vastaan.
Mä kunnioitan Jeesusta. Arkisen elämän keskellä me olemme monissa tilanteissa vastaavia kohtia. Me kunnioitamme arkisissakin asioissa sitä, joka on meille yrittänyt hyvää. Haluamme olla kunnioittavia. Sen takia huomioi aina se, että elämän yksi suurimpia arvoja on juuri se, että sinä saat olla kuulijainen Jeesuksen. Se on sinun rakkaasi. Kaikki muut murenee sinun käsiisi eräänä päivänä. Ja jää käteen vain Jeesus. Olen kertonut sen monta kertaa kokouksissa, mutta koen sen, että se on hyvä kertoa. Viimeisiä kertoja, kun olin Kuopiossa pappina vielä ja lähdin sieltä eläkkeelle vapaaksi taiteilijaksi, niin vähän ennen työtoverini Jari Sjöstrandin kanssa käytiin tapaamassa meillä sellaista Kalevo-veljiä sairaalassa. Erittäin hieno veli oli ollut ja oli monessa mukana. Mutta sen kohtaaminen hänen kanssa opetti meitä tosi paljon. Kun sinne tulimme Kuopion Valkealan pitkäaikaisen sairaalan rastolle, hän siellä sairauksessa kanssa eli ja oli ollut jonkun aikaa. Nyt hän makasi siellä sängyllä vain suuauki. Ja me olimme juuri uudistamassa alttaripalvelusta ja muita tämmöisiä sielunhoitopuoleen liittyviä asioita. Meillä oli sielunhoitokoulutusta ja ynnä muuta sellaista. Sanoi siinä, Kalervo makasi sängyllään suu auki, sanoi, rauhaa Kalervo. Hän ei vastannut mitään meille siihen. Sanoi hänelle, että me kuule olemme nyt sen alttaripalvelun uudistusta lähdetty tekemään. Me halutaan nyt saada se juuri se, mitä sinäkin silloin puhuit, niin nyt tehdään siitä sen suuntaista, että nyt se lähtee aika hyvin. Ei hän vastaa mitään. Kerron Kalervo, että nyt on seurakunnan keskellä jo taloudellisestikin vähän parempaan suuntaan menossa. Ja sitten hän aina huolehtii, ei vastaa sanaakaan. Me katsoimme toisiamme siinä ja olimme hetki hiljaa. Mä sanoin, Kalervo, muistatko Jeesuksen? Hän nosti käteen selväs. Halleluja. Amen. Oli viimeiset sanat. Se ei murentunut. Kaikki muut meni. Millään enää merkitystä. Ei kauniilla kodilla. Ei elämällä millään. Jeesus. Se pysyy. Ja sen takia olen tämän kertonut monessa suunnassa, että on suurinta, että saamme elää Jeesuksella. Ei auta elämämme myrskyjen keskellä, mitä teimme tai jätimme tekemättä. Ei nöyryyden todistuksen. Ei katumuksen syvät tunnot. Niin tärkeätä kuin ne onkin. Silloin voi ihminen tuntea syvällisemmin armon ja vapautuksen. Ilman katumusta ei synny sitä tietoa anteeksi antamuksesta, mitä se on, kun Jeesuksen nimessä sovintoveressä julistetaan anteeksi. Mutta se myös vie meiltä kyvyn lähestyä Jumalaa. Silloin vielä ne haluaa sen tehdä, että sulta menisi rukouselämä. Että sä et niin kuin ole nyt kykenevä, etkä kelvollinen rukoilemaan isäntä. Se on hienoin eksitys, mikä sinulle koskaan tehdään. Ja sen vuoksi sen sielun haluaa tehdä Jumala tahtoa, että vaikka sinä et pystyisi sanomaan kuin Hoiberelle sanasi, sä puhut hänelle. Sä rukoilet ja puhut hänelle. Ei yritetä viedä koskaan hengellisen elämään omia työkaluja. Usko Kristuksen verityöhön. Hän on kuollut sun puolesta. Hän tietää sinun sydämesi ennen kuin sinä tiedät sen. Hän tuntee ajatuksesi ja tietää ne jo kaukaa. Hän tietää sinun elämän hyvät puolet ja huonot puolet. Jeesus saakoon yksin kunnian siitä sovituksesta, jonka hän on sinulle antanut. Älä kanna siinä osassa sijaa ihmisjärjellä. Se ei tarkoita, että siirrymme järjettömäksi. Vaan annamme pyhälle hengelle sen kohdan, jossa ennen oli ihmisjärjen patsas. Ihmisjärki ei ole pystynyt tähän päivään tekemään meille edes oikeudenmukaista yhteiskuntaa. Emme elä edes oikeudenmukaisessa yhteiskunnassa. Ei edes seurakunnat ole aina oikeudenmukaisia. Seurakunnat maallistuvat, herätysliikkeet maallistuvat, tylsistyttävät, kadottavat terävyytensä ja voimansa.
Ja sen tähden meidän on nähtävä, että pyhä henki minussa aloittaa muutoksen minussa. Ja se voi näkyä muissakin hetken päästä. Ja sen tähden Jeesus on yksin saava kunnia siitä, mitä hän on tehnyt meille. On Jumalan pilkkaa, jos yritämme sijoittaa pelastukseen jotain muita elementtejä ja asioita, että se olisi niin kuin parempaa vielä sitten. Jeesus antoi meille konkurssipesille uuden elämän. Ja sen takia sinä, joka olet Jumalan auttaja, niin on huomioitava aina, että nykyisillä herätyskristillisyydessä on halu muuttaa totuuttakin. Se pitää saarnata ihmisille tänä päivänä niin kuin ihmiset haluavat, eikä niin kuin Jeesus haluaa. Ja sen takia herätysliikkeet eri puolilla tällä hetkellä länsimaissa ovat kadottaneet voimansa. He ovat kadottaneet sen elämän voiman, joka on pyhässä hengessä meidän keskellä. Kyllä me uskontoa ylläpidämme ja helluntalaisuudesta meillä on omat liturgiamme. Kyllä me siinä osaamme ne pitää. Ja me ollaan niin kovia poikia, me monet helluntaipapit, että me emme yhden linnanmäen huvipäällikön voitamme mennen tulleen. Kyllä me kaikenlaista ohjelmaa saamme. Ja varmaan ei ole pitkä, kun on temppelissä pomppolinnat ja tulee kaikennäköistä mukavaa viihdettä sinne. Kyllä me ne saadaan aikaan. Siellä on kohta kiipeilyköysiä, että menee lähemmäksi ristiä, riippuu köysiä, kiipeet sinne. Ja tulee vaikka minkälaista viihdettä mukaan. Ja on ryömialttarilla harjoitukset ja ei sitä tiedä, mitä vielä nähdään. Mutta se, mitä pyhä henki haluaa saada meidän keskellämme, niin hän ei halua, että me muutamme totuutta. Pyhä henki ei halua, että sinä määräät, mitä papit puhuvat. Vaan pyhä henki määrää sen, mitä sinä kuuntelet. Hän haluaa vaikuttaa sun elämääsi, koska pyhän hengen syvin tarkoitusperä on saada sinut onnelliseksi. Ja sä oot kaikkein onnellinen silloin, kun sulla on Jumalan voima täällä sisällä. Sä oot onnen poika sillä tyttö. Ei mikään on ihana. Muistatko silloin, kun tuli uskoonkin, niin kuinka ihana tunne oli? Melkein puoli maailmaa olisi halannut heti. Olisi saanut synnit anteeksi, niin vastaan tulevat olisi melkein halannut. Sehän pyhänkin haluaa tänäkin päivänä. Ei se halua, että sä olet kärsivä ja sä oot kipuileva ja sä oot tuskien tiellä. Ei se halua sitä. Se haluaa, että sä oot onnellinen ihminen. Mutta hän tekee juuri sen, mikä on sulle parasta. Että sä olisit juuri se henkilö, joka voi elää rikkaan parhaan elämän hänen käsissään. Ja. Jos sulla olisi ainaista myötämäkeä, niin sä et koskaan oppisi kulkemaan vastamäkeä. Ja sen takia elämään liittyy alamäet ja ylämäet. Ihminen kaatuu herkemmin alamäessä kuin ylämäessä. Ja sen takia haluaa viedä sua elämässäsi sillä tavalla eteenpäin, että sinun alttarilla tuli säilyy. Eikä se tarkoita, että sinun pitää tulla täydelliseksi. Me emme tule täällä koskaan täydelliseksi. Me olemme vajavaisia ihmisiä. Taistelun keskellä hävinneitäkin ihmisiä. Me olemme tehneet vääriä ratkaisuja, erehtyneet monissa asioissa. Mutta silti hän haluaa korjata meidän elämää. Ja siksi meidän on joka päivä varustautua siihen, otan soittajani vastaan Jeesuksen. Elä niin kuin hän tahtoo. Emme ihmisjärjellä yritä muokata seurakuntaelämää sellaisiksi, kun se tuntuu meistä hyvältä. Annetaan tilaa elämässä pyhälle hengelle. Seurakunta ei ole nämä rakennukset, eikä seinät, eikä penkit, vaan sinä ja minä. Me kuulumme Kristuksen ruumiinsa. Ja sen takia meidän on pidettävä huoli ja kiinni siitä. Loppuun tähän Efesolaisten 2 ja sieltä hyvä kohta ajateltavaksi, mitä se kirjoittaa Paavali Efesolaisille, joka kuuluu seuraavasti. Siitä alusta toista lukua. Jumala on eläväksi tehnyt teidät, jotka olitte kuolleet rikkomuksiinne ja synteihin. Niissä te ennen vaelsitte tämän maailman menon mukaan, ilmavallan hallitsijan mukaan, sen hengen, joka nyt vaikuttaa tottelemattomuuden lapsissa. Heidän joukossa me kaikki ennen elimme lihamme himoissa, tyydyttäen lihan ja mielen haluja. Ja olimme luonnostamme vihan lapsia niin kuin muut.
mutta Jumala on laupeudessaan rikas, on rakastanut meitä ja suuressa rakkaudessa tehnyt meidät, jotka olimme kuolleet rikkomustemme tähden, eläviksi yhdessä Kristuksen kanssa. Armosta te olette pelastettua. Jumala on herättänyt meidät yhdessä hänen kanssaan ja asettanut yhdessä hänen kanssaan istumaan taivaallisiin Kristuksessa Jeesuksessa, osoittaakseen tulevina maailman aikoina ylenpalttista runsautta armon hyvyydessään meitä kohtaan Kristuksessa Jeesuksessa. Armosta te olette pelastettuja uskon kautta, ette itsenne kautta, se on Jumalan lahja, ette tekojen kautta, ettei kukaan voi kerskata. Eikö ole kaunis sana? Ja sen tähden kuulijat tämän ensimmäisen tunnin aikana halunnut tämän alttarin sanoman edessä johtaa sinua ajattelemaan, sinä, joka olet Jumalan temppeli ja Jumalan alttari, että Jumala haluaa, että sinun alttarilla palaa Jumalan tuli mahdollisimman väärentämättömänä. Se tuli, joka saa sinun elämäsi voittoisaan ja tappioiden keskellä, surujenkin keskellä. Me emme voi väistää täällä suruja ja kaikkea, emme pysty siihen. Mutta me onnistumme Jeesuksen kanssa. Elämään liittyy suru, kuolema, hyvästi jätöt, voitot, ilon, onnen päivät. Ne kuuluvat kaikki tähän elämään. Ei mikään uskon elämä johda sinua, terve uskon elämä, sellaista, murheet väistyy, kivut väistyy. Ei ole kuin yhtä ainoata hienoa elämää vaan. Tämä on elämää tällaista. Niin kuin ajallisesti me olemme, en voi sille mitään, vaikka me panisimme minkälaista visimleitä tai muuta naamaamme. Se vaan hiljalle näyttää menevän huonompaan suuntaan. Ja tukat harmaantuu ja saamme lutrata kaikenlaisia värejä päähän. Ja aina vain se sieltä välistä alkaa näkymään se harmaa. Sen takia mä päätin antaa olla tämän valtuuden. Lähti liian nuori. Ja kuulijani sen vuoksi, anna mahdollisuus pyhälle hengelle Kristuksessa tehdä sulle jotain. Ala pyytämään Jumala, tässä mä oon. Mä oon vaan tämmönen tavallinen torikassin kantaja, mutta siunaa sinä minua. Koske tämän henkeäni, luo minuun jotain uutta sellaista, että mä kestän tämän lopun ajan. Tämän mielettömän moraalittomuuden, joka tulee seuraavien muutaman vuoden aikana koskettelemaan tätä maata. Sä tulet kohta kuulemaan, kuinka täällä ajetaan läpi eduskunnassa, saada mennä olla monta vaivoa ja monta miestä. Sä tulet, sen ei mene kovin kauan. Kohta saa tehdä niin kuin itse tykkää, ei saa ahdistaa koskaan ihmisiä millään. Heidän pitää saada olla sellaisia kuin ne on. Kyllä se joskus ottaa tiukkaan, kun sitä kattelee, kun mäkin olin veljen kanssa tekemisiä, jolla oli semmoinen sahanterä täällä, sirkkelin terä. En mä olisi uskonut, että hän oli niin palava sielu kuin hänellä oli. Mutta se sirkkelin terä häivi. Me emme voi mennä siihen sirkkelin terään kiinni. Meidän täytyy uskoa, että pyhä henki voi muuttaa. Jos mä olisin noita sirkkelin terää taivuttelemaan vähän niin kuin korviin päin, niin mä oltais tänäkään päällä ystäviä. Ja siksi yritä jaksaa. Pidä huoli siitä, että sun rukouselämä on joka päivä käytös. Ja Raamattusi on käytös joka päivä. Että sä jaksat tätä elämää. Siellä monet asiat tulevat ja me uskovat joudutaan vaikeuksiin sen tähden, että me olemme tämän moraalittoman Suomen omatunto. Meitä ruvetaan syrjimään. Sen takia meidän on jaksettava. Me voitamme joka tapauksessa. Olet Jumalan alttari. Jumalan maja. Hän haluaa elää sun kanssa. Aamen. Nyt Jeesus, mä tein sen, mikä oli ensimmäisen osan. Kiitos siitä, että siunaat jokaista ystävää. Anna pyhän hengen kosketus väkevänä tuon arkisen elämän keskellä. Juuri siellä omien perheitten ja vaikeuksien ja kaikkojen lainojen maksamisen ja kaikenlaisten elämän keskellä, mitä elämämme sisällään pitää. Anna väkevä voima, että jaksamme elämää ja saamme täyttyä pyhällä hengellä ja tulella. Elää voimakkaan elämän sinun kanssa. Aamen.